No niin, kesän ensimmäinen paikalliskamppailukempeleen kirja on Lippopesiksen välillä saatu pelattua. Vierasjoukkue Lippopesis vei tänään pisteen mennessään jaksoin 2-0. Otetaan pelijohtajista. Jusku, mihin asioihin tämä peli nyt ratkesi? No tuota. Kyllähän se jäi ainakin harmittain kovasti tuossa pelissä, että meillä jäi niinku monta palon paikkaa käyttämättä ja just siinä niinku pelin alussa olisi tullut makoinen palo ja tuota niin, samaten pitkin peliä niin oli useampi semmoinen, että ratkaisupaikassa pomputettiin ja sitten taas vastavuoroisesti vastustaja ei pomputanut, että mun mielestä siinä niinku lippo erottu edukseen. Tilanne määrä 9-15 ei jätä sinänsä jossiteltavaa ja tuota niin he oli parempia, mutta niin kuin sanottua, niin se jäi kyllä kaivelemaan, että jäi niitä paloja tekemättä. Mahtava juttu, että näin paljon yleisöä ja toivottavasti seuraavassa kolmessa kohtaamisessa niin sama meininki jatkuu. Jarmo Viittanen mietti pelin kesken, monella varmaan kiinnostaa, että mistä oli kyse, pystytkö siitä asiasta valaisemaan? No, ainakin tällä hetkellä itse sillä on ihan huojentunut olo, että pitäisi olla ihan lihaskramppi ja uskoisin, että tuota, kun pääsee vaan sitä hierotuttaa auki, niin on sitten pelikunnossa, mutta ei pitäisi olla mitään sen isompaa. Kuitenkin sillä, että ei kyllä pystynyt tuohon. No sitten virkaveli Markku Hyrkilä minun silmään ainakin näytti, että Lipo ulkopeli toimi tänään hyvin ja niin kuin Jusku tuossa sanoi, niin kotijoukkueella jäi kolmostilanteet vähin. Siinäkö oli avaimet voittoon vai missä ne tänään löytyi? No me onnistuttiin kyllä ulkona hyvin, mutta kyllä mun mielestä koko peli, jos miettii sisäulkopeliä, niin me oltiin tänään vastustajaa selkeästi kiellä, että se peli oli koko ajan niin kuin hanskassa, että se ei välillä ihan kunnolla pyörähtänyt ja vähän jäi jatkuvuus puuttumaan kotiutuksesta välillä, mutta että tuota, tosi tasapainoinen ja hieno peli ja kyllähän tietysti ulkopeli, niin täytyy antaa krediittiä meidän Lukkari Huuskoselle, että voitti tänään oman taisteluparinsa mun mielestä selkeästi ja omalta osaltaan sitten niin teki tiiviiksi tuon meidän ulkopeliin, että se oli kyllä oikein hyvä ja sisälläkin niin ehkä se pieni jatkuvuus välillä jäi puuttumaan, mutta hyvin saatiin tilannetta ja hyvin painetta ja tänään oli tarkoitus, kotiutustaktiikka oli hyvin selkeä, että lyöntimäärä isoksi, että tota, ehkä vastatuuli hivenen otti vielä terää lyönneistä pois, että tota, ei ehkä kaikista parhaiten säätystä meidän lyöntivoimaa takatilanteessa näkyviin, mutta riittävästi ja äärimmäisen iloinen ja hyvillä mieli tästä voitosta, että vieraissa ja voitti ja 3 pistettä maksimitulos ja koko ajan läsnä pelissä, niin hemmetin tyytyväinen. Kotijoukkueen parhaana palkittiin Juhani Ojala, mutta on tuttu näkemään myös tuolla etukentän puolella, niin pelipaikka on löytynyt Kopparin tontilta. Mitenkä se on tuo Kopparin paikka maistunut? No peli peliltä parempaa. Pikkuhiljaa alkaa oppia pelaamaan sielläkin takana. Mutta aina voi olla parempi sielläkin. Vierasjoukkueen ykköspalkinnon on pokkas Marko Pelkonen. Tuossa ennen peliä puhuttiin, että pelijohtajien kanssa, että nämä on erityisiä pelejä, miten noin pelaajan näkökulmasta nämä paikalliskamppailut, minkälaisia nämä on pelata? No itsellä oli ensimmäinen paikalliskamppailu ja se tietysti tunnelma oli mukava ja kun katsoja oli noin runsaasti paikalla, niin oli mukava kyllä pelata. Hyvä oli kyllä meininki kentällä ja katsomassa. Okei, kiitoksia kaikille. Kiitos.